Voi saatana kyllä. Se tänne. Jytky. Oi jumalauta. Oi saatana kun meni keskellä, oi helvetti. Onko se, minä saatana tällä kepakolla? Oi saatana, älä lyö sitä. Otetaan tähän rantaan se uitetaan. Spurtti saat. Perkele ja taas lähti. Oi helvetti. Vittu kun sormet ja se tuossa saatana kamerassa oli välillä. Niin onko sulla ku videokuva? On. Nyt tuli. Oi saatana, saatana. On se komi. Vielä vähän rannassa. Ota tuosta perustimesta kiinni. Häh? Ota perustimesta kiinni ja nykin rannan. Se on siinä. Perkele, että jytky. Oi jumalauta. Tule iso jytky. Saatana kepakko menee kahteen. Minulla on. Ota. Minä otan. Vittu, perkele kun ei löydy. Silloin kun sitä saatana tarvii, niin ei. Ei varmasti. Oi saatana. Voi helvetti. Oi helvetti, älä päästä siihen. Ota, kohta löytyy. Oi iso jytky. Voi jumalauta. 3 kilon jytky. Ei saatana. Oi iso jytky. Perkele. Tippu se saatana. Perkele. Se on siinä. Taivas varjelee, mikä sieltä tulee! Taivas varjelee, mikä sieltä tulee! Sieltä tulee hauki. Sieltä tulee jytky. Siinä sitä vielä tutkitaan, mutta siellähän se on. Mitä siitä tutki? Siinä hauki nyökyttelee, että joo. Kato video.